Pate, Ville, missä te oikein olette? Missäkö me ollaan? Snellman korkeakoulu. Tuntuu ihmeelliseltä, että tämmöinen paikka on niinku olemassa. Joo, kyllä ehdottomasti. Kyllä se on valmistanut tosi hyvin niin kuin mun tulevan ammatti-identiteettiin ja on varmuutta lähteä. Meistä on nyt 2 saanut duunipaikan ja 3 kävi eilen työhaastattelussa ja sitten 2 nyt vasta niin on sitten vielä järjestymässä. Täällä oikeasti tutustuu kaikkiin ihmisiin ja kaikki tulee toimeen niin kuin todella hyvin ja todella niin kuin haluaa tutustua ja täällä saa ihmiset olla oma itse tai niin kuin omia itsejään. Ja se vaan semmoinen yhteishenki, mikä täällä on, että kun aamulla tuut, niin moikkailet vaan ja hymyilet. Ja ihmiset hymyilee sulle ja semmoista aitoa lämpöä välittämistä. Mä ajattelen sen niin, että idea on se, että kuka mä oon tai kuka sä oot. Tai mikä ihminen on. Sä saat itse sit muodostaa sen kuvan tavallaan niinku ja oivaltaa itse. Ja mä näen sen sitten, että se on sen tulevan opettajankin rooli tavallaan saada ne lapset oivaltaa itse eikä tavallaan tuputtaa sitä tietoa. Haastetaan ihminen itse tajuamaan asioita. Syvempi ymmärtäminen ihan kaikkea. Se on mun kokemus. Meillä on ihan mielettömiä niin luennoitsijoita ollut, että ne on todella saanut niin ajattelemaan kaikki niin tai mun omaa elämää niin uuden niin puolen kannalta. Ne ei ole semmoisia että ihmiset istuu siellä ja lukee ja kirjoittaa jotain omia juttuja ja luennoitsijaa puhuu, vaan siis siellä niin keskustellaan ja tehdään avoimia tai ryhmätöitä ja tämmöisiä. Ne on ollut semmoisia, niin että todella saanut ajattelemaan asioita eri kantilta. Hauskasti itse asiassa Snellman korkeakoulu, jos Snellman aikoinaan korosti sitä, että tärkeintä oppimisessa on kanssakäyminen oppilaiden kanssa. Että tauoilla oppii vähintään saman verran kuin luennoilla. Ja sen mä oon kokenut täällä tosi vahvasti. Arvokas hieno luennoitsija tulee puhua asioita. Kaikki ei ymmärrä niin kuin tarkkaan sitä, mitä se sanoo välttämättä. Mutta sitten kun puhuu ystävänsä kanssa, niin yleensä oppii vielä paremmin ne asiat. Itse oikeastaan ehkä enemmän semmoista rauhoittamista itteni kanssa, että aina mä oon ollut pääkolmantena menossa joka puolelle. Ja täällä edelleen saa kyllä mennä pääkolmantena olla oma itsensä, mutta ehkä semmoinen tietyt sitten nauttii sit tietyistä tilanteista, että nyt pääsee niinku rauhoittaa ja vähän niinku maadottaa itseensä ja olla sillä, että joo. Mä koen, että tämä koulutus on kokonaisuudessaan niin kuin, ikään kuin kasannut minua ihmisenä. Että jotenkin semmoinen niin kuin rytmi ja rutiini, mikä tässä niin kuin opetuksessa on, niin se niin kuin, on levinnyt niin kuin jokaiselle elämän osa-alueelle ja tuntuu, että pystyy paljon tasapainoisemmin rytmittämään niin kuin elämäänsä. Ja sitten täytyy myös mainita terveellisempi ruokavalio. Puhumattakaan näistä metsistä ja merenrannasta tässä ympärillä, missä voi myös tietenkin käydä. Joku ihan olisi pakko nyt yksi nostaa yksi tärkeä asia, niin se olisi opetus. Meillä on erittäin mahtavia opettajia. Mutta sitten jotkut viikot on rankempia kuin toiset. Jotkut tuntuu, että se on vaan ihanaa semmoista. Tuntuu enemmän lomailulta kuin koululta ja sitten jotkut viikot taas tuntuu siltä, että että mitä kaikkea sitä tulikaan tehtyä taas tämän viikon aikana. On varma siitä, että se oma homma tulee niinku kypsymään tässä ja tulee esille sitten jossain vaiheessa. Eli haku on jo käynnissä. Mitä jäljelle jää, niin on se oma kokemus.